Chilille terve. Pizza perjantai jatkuu. Mä oon useamman videon tehnyt siitä, kun mä oon maistellut näitä chili-aiheisia pakastepizzoja. Eli ideana vaan maistella kaupasta tai siis mistä tahansa marketista löytyviä tuotteita, mitä ei tarvitse tilata mistään kaukaa eikä vai mitään sen kummempaa, kun kävelee vaan paikalliseen markettiin, niin pitäisi suurin piirtein joka marketista näitä samoja tuotteita löytyä. Mutta kuitenkin ideana se, että niissä on jotakin chili-aiheista. Niin tällä kertaa on Grandiosa Meksikana luvassa. Ei ole siis millään tavalla Grandiosan tai minkään muunkaan valmistajan sponssaama videosarja. Ihan omasta mielenkiinnosta mä näitä maistelen sitten. Ja nyt on tosiaan Meksikana pizza. Tämä sanoo näin, että tulista jauhelihaa ja murskattua jalapeenoa. Uff, yeah. Uusi mehevä resepti ja ohut pohja ja runsaasti täytettä. Mä oon niissä aikaisemmissa tainnut jokaisella aikaisemmalla pakastepizzassa niin olla se chili itse sitten siellä niitä pepperoneja, mitkä on samoja mitä pizzerioissa monesti niissä etikkaliemissä lilluja. Toki sitten on ollut niinku ihan mausteissa on sitten chili mainittu erikseen, mutta täällä on nyt niinku positiivista, että on murskattua jalapeenua laitettu ja tulista jauhelihaa sitten, että nyt ei pitäisi ainakaan tuoteselosteen mukaan olla sitten niitä etikka lillinki pepperoneja ja katsotaanpa mitä tämä sanoo. Kiviuuni pizza täytteenä meksikolaisittain maustettua naudan jauhelihaa, vihreää chilipippuria, paprikaa ja jalapeenoa. No niin, sieltä löytyy vihreä chilipippuri. No, annettakoon se anteeksi, ei. Ei nyt voi ihan olettaa, että se nyt aina ihan oikein menisi. Sitten on vaan valmistusohjeet, hirveän vaikea laita uuni päälle ja pizza uuniin. Ainesosat, pohja on tietenkin vehnäjauho, vesi, rapsiöljy, hiiva ja suolaa. Mutta täytteenä sitten juusto 20%, naudan jauheliha 16%, tomaatti, sose, vesi, chilipippuri 2%. Mahtavaa. Se on jännä, että ne ei osaa tuota chiliä kirjoittaa muuten kuin chilipippurina. Tuonne pippurihan se ei tietenkään oo. Niin kuin kaikki varmasti tietää. Paprika 2%, jalapeeno 1%. Wow, eli täällä on chilipippuria 2%, jalapeenoa 1%, niin voipi olla, että ei se polta pahasti. Mutta toivotaan parasta, pelätään pahinta. Ja mausteina muun muassa chili, juustokumina, valkosipuli. Ja sitten rypäälle sokeria, vehnäjauhoa, suolasokeri, hiiva uuteen ja värinä on paprika uutetta. Ja sitten vielä erikseen mainittu aromi. Alright. Ei siinä. Laitetaan pizza uuniin ja ruvetaan maistamaan. No niin, siinäpä sitä olisi. Tuoksu on hyvä. Yllättävää kyllä, ihan kuin tuossa pikkusen jopa siliikin tuoksuisi. Tuoksusta tykkään kyllä. Sitten ruvetaanpa maistelemaan. Katsotaan. Tuossa palasessa näkyisi olevan noita jalluja sitten. Silmämääräisesti ehkä sille, että saa niistä makua viheriä. Ne on eli raakoja jalluja, mutta ei midistä. Katsotaanpa, on täällä kyllä tulee punaistakin näkyy, mutta liekkö se sitten tosiaan tuota tomaattikastiketta. Mutta maistellaanpa. Pohja on ollut. Ei saa syödä ruokasuussa.
puhua ruokaisuussa. Pohja on ohut, siitä tykkään. Tää ei ole ollenkaan tulinen kyllä, mikä nyt ei tietenkään yllätä siinä, että jos niinku oli, oliko nyt 1% vai 2% jalapeenoa ja sitten oli chili mainittu ja toista 1% ja toista 2%, niin ei niin voikaan olettaa, että tää tulista olisi, mutta tässä jauhelihassa jo niinku silleen, ei voi sanoa, että tulisuutta olisi, mutta siis silleen niinku verrattuna näihin aikaisempiin, niin tää on kyllä niinku aikaisempiin verrattuna kaikista tulisin, vaikka ei oo tulinen, mutta silleen sanoisin, että jos ei oo yhtään tottunut chiliin, niin silloin tää saattais olla jopa keskitulinen semmoselle. Ja totta kai, jos oot vähänkään tottunut chiliin, niin sitten tää ei oo kyllä millään kohti keskitulinen, mutta täysin tottumattomalle saattais olla tosiaan jopa keskitulinen, mutta missään nimessä ei tulinen. Mutta tuossa jauhelihassa on makua. Katoa. Tää oli positiivinen yllätys. Tehdäänpä taas sama, mitä tein aikaisemminkin. Eli kun mulla on täällä tätä poppamiehen sipotledippiä. Laitetaan tätä. Tätä tommonen loro. Tuunataan siis vähän tätä, jos et ole aikaisempia videoita kattonut, niin samaa tein siellä. Ja skorpparitapaskua. Niin. Tää oli erittäinkin toimiva systeemi. Tää on todella hyvä, tää poppamiehen burgerikastike. Ja sitten skorpparista saadaan sitten jo oikeasti tulisuutta sinne, niin pannaan. No. Muutama tippa sinne ja sitten sekoitellaan. Tää on siis todella hyvä yhdistelmä, mitä käyttiin aikaisemminkin. Sitten mä laittoin sitä soosia laittoi, tai ei soosia, kun majoneesia laittoi aikaisemmin kanssa. Sekin oli kyllä tosi hyvä. Niin katsotaanpa, että miten se tämä tällä paranee. Tässä kyllä oli tosiaan, niin kuin sanoin, niin yllättävän paljon makua jo löytyi tuosta jauhelihasta, varsinkin niin kuin tämmöiseksi pakastepizzaksi sitten. Mutta ei tosiaankaan, niin kuin sanoin, niin ei voi tulisiksi sanoa, mutta että jo vähän niin kuin maistuu, että kyllä siellä jotakin tulisuutta yrittää olla. Oi. Nyt on hyvä. Nyt on kyllä oikein hyvä. Tähän on jo ihan niinku 4,5-5 pakastepizzaa mittarilla mitattuna. Ja ilman tuunausta niin ainakin 4-5 sitten tosiaan niinku pakastepizzamittareilla. Eihän tätä tietenkään niinku oikeaan pizzaa voi verrata itse tehtyyn tai pizzeria pizzaa, mutta siis sille, että pakastepizza kategorialla niin tää oli jo tosi hyvä. No, ei siinä. Mä syömään tätä. Mä oon chili-ilejä. Ei se polta päästä.